Onks siellä veneessäkin tää? Joo, tossa on yks, mä hoidan tän. Mä otin osumaa. No niin, mä oon ainakin pelissä. There are three players connected. Mitä meillä on puulipöytä täällä? Ja painoja. Joo, niitä ei taida saada pelattua kyllä. Tikkataulun kanssa. No niin. Mitäs täältä löytyy? Sulla on hieno ajoneuvo. Kiitos. Teit sen itse. Teit sen itse? Joo, siitä se lähtee. Pystytkö sä ajamaan? Itse asiassa. Okei, eli Henksi tulee periaatteessa mukana näköjään. Et kunhan on vaan niinku ajoneuvon päällä, niin suunnilleen pysyy aika kivasti. Juu. Toihän ei ole... Se on ihan kätevä juttu laivoissa. Joo, tässä pikkasen joutuu tasapainottelemaan. Mut ei hirveästi, siis koska... Oh. Hetkinen, tossa on itse asiassa tää sanoakin. Noni. To authorize Hank to use workbench and other tools at out X. Yes. Ahas, joo. Joo, nyt pystyy. Pistääkö sen mulle sen autorattisaation kanssa? Joo, nyt näyttää olevan autentikoitu. Yes, nyt tää toimii. Eli veneen muokkaaminen on ehkä se, mistä kannatti auttaa. Niin. Mä spavnaan vaikka ton ihan peruskopterin tuohon. Peruskopteri? No siis tää on se oletuskopteri, mihin mä vaan lisäsin ton niin kuin kompassi. Henks? Jaa. Siinä on sun... Oi, Loch Ness. Nice. Joo, kyllä. Eli siinä vasemman pilotin paikalla on, eli totuttelet siitä pikkuhiljaa. Eli siinä on tosiaan niin kuin nuolinäppäimet kontrolloi ylös alas ja oikealle ja vasemmalle, ja se tilttaa tuosta AD tilttaa sivuille ja VS eteen ja taakse. Lämmitys kannattaa pistää kans päälle. Mutta että joo, se kannattaa leikkiä nyt sillä. Joo, en pysty ampumaan. Joo, no sulla ei ole sitä DLC:tä. Joo, aika jännä, että aseet on, mutta ei pysty käyttämään. Jep. Se on DLC:n taakse lukittu. Toisaalta niinku... Kyllähän näillä mikrokontrolleilla ja muilla voi varmaan kaikkea jännää tehdä. Joo, ja siis ei se nyt sinänsä haittaa, ettei saa aseet kierrettyä tämmöisissä pelissä. No ei oikein, niitä ampumapelejä on. Mä oon kapteeni, mä oon Joo. Mä oon mukana niin sanotusti kannella. No, ehkä sitten. Joo, mä oon miettinyt sitä, että pitäisi tehdä semmonen vähän isompi. Mut tääkin on tämmöinen noista normimoottoreista loppu puhti, niin pitää käyttää custom-moottoria. Aa. Customoitua oikein. Tää on liian raskas vai? No niin, no siis mä olen laittanut tähän vaan kaksi tuommoista keskikokoista moottoria, niin, ja tämän maksiminopeus oli 10 metriä sekunnissa, niin kyllä silleen ihan toimii, mutta mä halusin vähän nopeamman. Se olisi kyllä kiva, että niin kuin yksi on semmoinen, että jos saisi tehty semmoisen sukellusveneen, missä olisi pieni auto ja helikopteri mukana. Niin joo, totta. Sukellusveneet ja helikopterit on mun lemppareita. Mitä jos yhdistetään, että tehdään se japanilainen toisen maailmansodan aikainen se voisi olla lentotukialus sukellusvene? Joo, se voisi kyllä olla.
Okei, tää on tää näin, mutta se ei jostain syystä niinku... Lifeboat in distress. Täällä tulee kaikki puut pyytää apua tällä hetkellä. Jep. Joo. Se tulee. Se tulee. Jaa, näkyykö jo? Joo, se on kentällä. Joo. Oho. Joo, tämä ei ole hyvä juttu. Mä klikkasin itteni vahingossa peissiin. Okei, me ollaan... Ouch. Ouch. No, ootte sit, miten lähellä se on se tsunami? Meidän päällä. Se ajo just yli. Meni yli, joo. Mä tuun pelastamaan teet. No. Mä koitan laskeutua silleen lähelle tuota vedenpintaa, niin pääset siitä. Teleport here. Joo, mäkin oon. Toivottavasti ei oo aita. Olen meressä. Niin mäkin. Joo, mä näen teidät. Pääsitte sitten siitä vai? Joo. Pysyt siinä vähän alemmas. Nyt se on ihan ok. Tää on oikein hyvä. Vähän alemmas. Joo, nää aallot on aika kovia. Olen mukana. Jees, olen mukana. Täydellistä. Loistavaa. Niin, pitäis paikallistaa se blue boat. Tuolla edes näkyy jotain valoa. Jos joo, mä kattelen oikein. Toi. Joo. Onko tässä palo? On tässä palo sammutin. On joo. Siellä pitää varmaan sammuttaa palo ja pelastaa ihmiset. No se on ihan jees. Tää on järkevää. Tekemistä sentään meille. Joo. Vaihteeks. Hirveen tappelu vaan. Se tsunami oli kyllä jänni. Joo. Robloxissa oli tämmönen onnettomuuskatastrofisimulaattori, mikä oli tosi hyvä. Missä oli erilaisia onnettomuuksia, niin kuin meteori-isku ja tsunami, mistä sun täytyy vaan selvitä. Okei. Siis pistetään niin kuin tämmöiselle pienelle alueelle kasa lapsia ja sitten... Sitten tosiaan niin kuin... Sitten niille tapahtuu jotain. Mä otan ensiapulaukun. Joo, tossa on kans defibrillator, niin sillä saa elvytettyä. Joo, no, oliks sammutinta missä? Tossa yläpuolella. No mä otan senkin. Mä otan defibrillatorin. Joo. Lupas toi merenkäynti aika paha tässä. Joo, vähän myrskyä joo. Joo, tää on... Meressä on ihmisiä meidän alla about suunnilleen. Oho, katoppas. Niin jos mä uin tonne laivalle, niin Timppa hoitaa nää pelastukset. Joo. Tää on... Meillekin on... Pääseekö se vähän lähemmäs? Tää on muuten ensimmäinen peli, missä pintapelastajan hommaa joutuu oikeesti tekemään. Joo. Mä en tiedä, miten toi on vielä pinnalla tää paatti, mutta... Nyt ne on totta sun suoraan alapuolella. Siinä on useampi. Hyppään. Tässä ei taida olla kuin nää muutama matkustaja renki. Niin, joita ne varmaan mahu. En tiedä, mahtuisiko kaikki. Tää sitten ne tulta vastaan täällä. Hetkinen. Mä laitan tämän tyyppi. Joo. Oho, se. Okei, palo sammutettu. Hienoa. Oi vitsi, nää aallot on kyllä... aallot on kyllä jo korkeet. Tää on aika paha tää. Mä katon vielä, toimiiks tää. Onneksi se on haita. Onneksi ei oo haita tässä skenaariossa. Mm.
Nyt kolme tyyppiä on kyydissä. Joo, okei. Okay. Tää on, tää laiva on toimintakyvytön. Tää vene. Että ei liiku mihinkään. Pystyis tässä korjaamaan? Joo, pystyy. Miten? Helikopterissa on welding torch. Tässä on welding torch tai semmonen niin vastaava, niin tota, mietit, että jos sillä kokeilis. Pitäisikö munkin mennä laivalle? No, tää on tämmönen joo, vene tosiaan. Mä voin lentää siihen. Eli siinä on toi etukansi, on, siinä oli tulipalo, niin se on rikki. Liikuuko se sillä laivalla? No se menee tuohon aaltojen mukana. Tää on tuulia jolla. Mä yritän tuota oikealta puolelta vielä ottaa sitä welding torchia. Se mun täytyy vaan hypätä sen kyytiin, niin jos metrin vielä noin. Ouch. Joo, okei, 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 mä osun lapoihin. Minä kuolin. Ai, joo, toi aalto niinku nosti sut tohon. Joo. Tohon tota, ai itse, aika paha. Eli mä ehdotan, sä, että... Sä oot ihan palasina tossa. Jos viet ne sairaalaan ne uhrit, niin joo, kyllä. Kyytiin. Okei. Okay. Edestä. Mä spawnaan täällä veneen. Joo, tuntuu siltä, että tää on niinku... Tässä olisi hyvä, jos olisi, olisi kaksi pelastajatiimiä, jos on ainakin kaksi henkilöä. Mm, jep. Mm. Et siis tässä on se pintapelastajan tehtäviä, tulee ilmeisesti joku. Juu. Ja sitten tietysti monipuolinen kalusta. Mm, niin joo, pääsen. Mut hinaustehtäviä mä suosittelisin, että ei oteta enää. Niin, no merihinaustehtävät on ihan hyviä. Tai sitten se hukkaa vaan noita niin freimejä sen takia, että sen täytyy niin päivittää tilanne kaikkien klienttien välillä. Et jossain mä luin, että paljon pystyy pelaamaan multiplayeria, niin jossain heitettiin tyyliin, että 6. Mutta se saattaa olla, että se vaan vaatisi aika hyvän yhteyden sitten sen enempää. Siinähän on niin selkeät syyt, minkä takia itse asiassa niin, minkä takia niin monessa pelissä on se 4 pelaajan monin peli, koska siis se saa toimia vaikka huonoillakin nettiyhteyksillä. Mä kyllä sitä mieltä, että meidän pitäisi hankkia tämmönen sairaalalaiva itsellemme. No vör. Joo. Sitten sen saa. Onks Henri vielä nähnyt sitä ilmasta? En oo vielä tässä. Kestää vielä, että pääsee tänne. Okei, se on näköjään liikkeessä jostain syystä. Joo, joo. Liikkeessä. Mä oon pientä haastetta. Rescue 3 casualties in the ocean to a hospital. Tässä ei ole valitettavasti niin... No, timppa ohjaa taas. Juu, tässä nimittäin... vähän lähemmäs. Joo, tässä nimittäin ei ole oikein nopeusmittaria tässä veneessä. Joo. Niitä voi myös raahata vedessä, että... Vielä yksi. Vielä yksi. Jaa. Eikö sä ottanutkaan sitä? Ei, mulla oli toi toinen. Noin, nyt mä otin. Oliko se sama, mitä mä raahasin? Ehkä. Noin. Sitten... Ajan vaan. Haluatko mennä tonne hospital boatiin vai... Lighthouse... Hospital. Toi Lighthouse Hospital voisi olla varmempi. Elikkä Northeast. Aika suoraan. Meillä on muuten yllättävän hyvä. Täällä on yökiikarikin tässä laivassa. Tuossa on mun kompassi. Joo, et mä oon ottanut yökiikarikkä ensiapulla laukun niinku noiden taskulampun ja normikiikarin lisäksi. Tää on ihan hyvä. Aina mukaan.
hätärakettipistoolikin löytyy. No, nyt ollaan... Oho. Siinä on kiviä. Tai siis ranta. Tai siis me törmätään siihen nyt. Mun ruudussa me oltiin jo törmätty. Joo, mutta sä oot serveri. Joo. No, nyt me pitäis olla rannassa. Okei, olemme rannassa. Jos viedään ne tonne ylös ja sit laitetaan seuraamaan. Joo, mä... Noin. Nyt mä sain tän naikkosen mukaan. Täytyy muutaman kerran painaa, että se silleen niinku... Se kyllä mun mielestä oli jo sun selässä. Nyt se ei oo. Nyt se ei oo, joo. No niin, mä pääsin nyt tänne sairaalalle. Sairaalalaivalle. Joo. Ei siis, mulla on input lagia aika pahasti, että... Niin. Sä jätit tän uhrin tähän. Kasalti rescue. Follow. Seuraaks ne kaikki nyt mua? Missäkään sä oot? Mä oon toisella puolella majakkaa. Mun ruudussa sä näet tuolla veneellä. Okei. Onks ne uhrit missä? Yksi on tossa ylhäällä. Joo, no ja... ota se ylhäällä oleva mukaan, ja nää kaksi ainakin mun pelissä seuraa minua. Okei. Joo, voidaan tietysti kokeilla, että jos joku muu hostaa, että niin kuin olisiko se. Joo, se voisi olla. Joo, tää on tämmönen. Joo, nyt sä näet sairaalalla. Joo. Noin. Okei, ne seurasi sua, eli sä olit se serveri, niin... Joo. Mulla oli sen verran lagia, että... Joo, mä voisin tietysti kokeilla hostata tätä, jos se toimisi vähän paremmin. Okei, mä näen vasemmalla puolella... Porauslautta on vene tulessa. Pitäisikö tehdä niin, että... ei yritetä laskeutua veteen, vaan kuljetetaan ne haavoittuneet tonne lautalle? Joo, se on ihan mahdollista. Siellä on luultavasti tikkaat jossain paikassa. Joo. Ylös, joo. Se on kyllä aika kaukana tosta lautasta. Joo. No, askel kerralla. Mulla on sammutin tässä näin valmiina. Mulla on defibrillaattori. Joo. Ja health-packeja. Mut vedessähän noita ei voi käyttää. Joo, ei oikein joo. Jos sä pintapelastajat taas tiputat tohon noin lähelle, niin... Joo. Ja sit laskeudut lautalle. Joo. Tässä pelissähän on myös rakennuspalikkana sellainen, mikä se nyt on, talja, mihin voi ihmisen laittaa istumaan. Joo, ja siis superpuumassa oli laskettava koukku, että täytyy, sitä voisi tutkia, että on. Okei. Joo. Jos takaa sisään taas. Toi näyttää tommoiselta meidän partioveneeltä.
Joo. Jees. Mä hyppään. Joo, mäkin hyppään. Onko siellä veneessäkin tää? Joo, tossa on yksi, mä hoidan tän. Mä otin osumaa. Tää on muuten tulessa tää paikka. Joo, mä kuolin. Mäkin kuolin. Ouch. Ja sit siin on... Sitten enabled add-ons. Ai, Pats, mitä sä suosittelet, että täältä pistetään päälle ja pois? Niin, no siis mä pienennän noita AI-lukuja. Okei, eli nää on kaikki päällä, mutta ne on vaan pienempiä lukuja. Niin, no siis toi on sellainen valikko, että se on tossa alussa. Ja et kannattaa ne säätää alkuun, mitkä nyt näkyy, nää AI Production tai ne AI-lankit on. Okei, siis mä oon tässä valikossa, mutta sano, että mitä arvoja saat ainakin. Production time pienemmäksi. Niin, no siis sitä mä en oo pientänyt, mut siis AI Planes Max, niin sen mä oon laittanut 1000 ja AI Helsingin kanssa 1000. Niin. Okei, ja AI Initial Spawn Countin kanssa alemmas. Joo, kuinka paljon sulla oli? No, 3000. Okei. Okay. Nyt spawnaa. Jees, siinä on superpuuma. Nice. Joo. Siellä on aika monen määrän nappeja. Niin tossa on tää ovinappi, mistä pääsee sisään. Nice, nappi, mitä sun pitää painaa, että ovi aukee. Joo. Joo. Tässä on kosketusnäyttö. Joo, high-techia. nice. Se on kameroita ja... Joo. Winch. Tää onkin aika kiva peli. Avioniikkaa päälle. Tosta. Joo, tää saattaa helpottaa hieman lentämistä. Joo. Ja siinä on ilmeisesti touchscreeni. No niin, nyt nosti ilmaan. Eli E-tä piti painaa tuossa menun kohdalla, niin... Voisin ehkä laittaa nämä ovet kiinni täällä takana. Ihan makuasi. Joo. Coms. Well. Oi, nyt tää on aika siisti. Tässä oli autopilotti kans ja waypointteja, että... Navigaattori löytyy. Otetaan testilento. Pystyttekö te tekemään niin kun siellä jotain tavallaan tämmöistä niin kun ympäristön tarkkailua tai semmoista? Joo, lämpökamera tai yökamera tutkaa käyttää. Joo, onks täällä muuten tuulta? Mitä? Tuuleeko kovasti? Joo, se heittelee tätä kurssia. Joo. Aika paljon meillä. No, mä huomaan, että on jonkin verran haasteita. Joo, se... Jees, nyt meillä on valot. Eli joo, helikopterikenttä suoraan kello 10.
mies. Mä voin käydä hakemassa tohtori. No niin. Kun mä löydän ensiksi sen napi, mistä toi avautuu toi ovi. Se on pimeänä se nappi. Sitten yritetään välttää kuolemasta. Jees. Elikkä... Pick up, Rick Doctor. Mä otin vaan sen katkaan tuo. Olalle vaan kantaa. No se on helpoin tapa. Jep. Sitten tota noin niin... Pistän sen tänne. No nyt se on kyydissä. Yes. Valmiina lentolähtö. Se voi tietysti olla tuolla... Noilla pienen... Okei. Suoraan edessäpäin näkyy joku punainen valo. Ja... Peli hyytyi sen verran, että... saattaa olla, että tultiin niinku... Jos se vaikutti siltä, että mä latasin sen tallennuksen uudelleen, miten se meni sellaiseen. Ja joo. Se tuli uudelleen vähän naan päästä. Okei. Okay. Voisiko siinä olla joku, että kone tekee liikaa? Joo. No mä tallensin nyt tän. Niin jos mä poistun pelistä. Noin. Ja sitten menen takaisin peliin ja toivon, ettei törmätä tota noin niin kuin maahan. Et sitten sitä vaan pitäisi testata, että mä en nyt edelleenkin epäile, että se voi olla niinku tekoälystä niinku johtuva juttu. Mites toi lagiminen muuten tuossa lentäessä? Siis siinä oli, tuultahan siinä oli. Joo, se heilutti tota aika paljon, mutta siis ennen tota niin ei ollut niin paljon. Joo. Välillä semmoista pientä. No, lataan tänne. Mä laitan... No niin, nyt mä oon, joo. Nyt ollaan täällä, joo. Ja Henksiin tuli elo. Joo, nyt se, okei. Okay. Okei, okay, aika jännä, että kuitenkin... Okei, eli mä tallensin ja latasin se uudestaan. Toimii taas. Oh. Joo, nyt toimii. Joo, kiitos vinkistä. Näköjään se toimii näin. Joo, yllättävän hyvin kyllä, niin kuin toimii tää uudelleenkonnektaaminen. Joo. Ihan hyvä, ja sit tossa on sen verran hyvä autohoveri tossa helikopterissa, että se silleen niinku pärjäilee. Joo. Toi näyttää kyllä tulipalolta musta. No niin, ne yleensä on. Niin. Nyt. Okei, mikäs meillä oli tavoitteet? Nyt mulla ei oo medipäkkiäkään. Okei. Mutta tossa on toi medical bed. Joo, mä mietin, että se saattaa olla aika niinku hyvä. Joo, se on siis silleen, että kun sä laitat tyypin siihen, niin sille palautuu helppi. Toi näyttää ihan Costa Concordialta nyt tällä hetkellä. Niin, ja meillä on tohtori kyydissä. Meillä on myöskin tohtori kyydissä. Onks meillä vielä sitä tehtävää, että se pitäis... on meillä vielä se tehtäväkin jo. Okei, tää näyttää aika vakavalta tilanteelta. X-Twingissä on Forest Rescue 3 casualties to a hospital. Tää on näitä melkein tarvis niinku sammutuskalustua aika isostikin. Joo, toi on aika iso palo.
Recover an unexploded naval mine tehtävät. Yes. Oh. Voi ei. Toi näyttää aika pahalta. Se palaa vedenkin alla. Joo. Et ne kolme ihmistä pitäis pelastaa. Niin, nyt vois käyttää tätä vinssiä. Mitäs? Vaan oven sivulla. Joo, vastakkaisella puolella laivaa näen yhden vedessä. Tällä puolella toinen. Eli jos sä lennät sen päälle, niin me voitais niinku vinssiä. Vinssata. Haluatko Sykerö ruveta sen kanssa harjoittelemaan? No joo, mä oon nyt vinssissä, mutta yes. Jonkun muun pitää kontrolloida sitä. Okei. Okay. Selvä. Varmaankin. Opetellaan sitten pikakurssi vinssaamiseen. Okei, okay, mä en kyllä näe tosta yhtään mitä. Ollaanko me nyt kohdilla? Pystytkö sä pistämään yövalot pois? Joo, itse asiassa näkyy nyt paremmin. Itse asiassa ilman tätä. Alright. Anna suuntia, Timpa. No, mä en hirveesti näe. Mä oon vähän... Oikeastaan se näyttää olevan aika lailla alhaalla. Joo. Alapuolella, et ehkä... Jos alas laskee vähän vinssiä. Alright. Elikkä vinssin alaslasku toimii. Mistä mä voin zoomata tätä kameraa kyllä, mutta... Tässä mun mielestä on... Tää... Ulkopuolella on tää ohjain. Ulkopuolella ohjain, joo. Grab handler, tether handle. Fluid. Niin tässä on magneettilukkokin. Aika hyvä. GPS. Mut vois kuvitella, et eikö hetkinen? Mä voin detachaa sen large winch. Ootas, mä kokeilen. Joo, mä pystyn ite ohjaamaan tätä. Noni, erinomaista. Mä näen ton vinssikameran nimittäin niinku. Joo, laskeuduin tuleen. Joo. Okei, se on tossa ihan vieressä. Kopteri voisi pysyä paikallaan. Okei. Mä voisin käydä uimassa ton yhden ihmisen vasemmalta puolelta. Joo, tuosta poistuin vedestä. Se on Sykerö. Sulla on... Mä sain yhden... Toi näyttää siltä, että helikopteri on... Älä... Putoo. Älä, nosta ylös. Näyttää, et... Okei, okay, hetkinen. Tää putos tää kopteri. Oh. Joo, niin näkyy. Mitenköhän se siis, mä pidin sitä kyllä paikallaan, mutta se... Se lähti painumaan alaspäin. No, saatteko te kolme ihmistä vaikka rannalle? Niin se... Tässähän se oli. Ei kun se on se toinen, joka oli... Sä heitit sen mereen sitten. No, joo. Mikrokontrollereita ja kaikkea muuta vastaavaa, niin mikä ettei. Mm. Näköjään vaatii vähän niin kuin kalustoakin, että on oikeat välineet oikeaan operaatioon. Mielenkiintoisia tilanteita on, mihin joutuu kuitenkin tässä pelissä. Että... Joo. Ja kyllä tässä on kuitenkin aika paljon tämmösiä. Tai oikeastaan just noiden köysien ja kaapelien kanssa oli vähän fysiikkaongelmia. Joo, mutta sen nyt jotenkin uskoo. Niin, että olisiko toi vinssi voinut aiheuttaa sen helikopterin tippumisen. Niin, että kun sä painat sitä vinssiä alaspäin, niin sitten se fysiikkamoottori vetää alaspäin. Ei vaan siis, että jos se tarttuu tuohon laivaan kiinni ja veti sen helikopterin alas. Paljon mahdollista. Sekin on mahdollista, joo. Paljon mahdollista, joo. Toi on ihan oikeasti mahdollinen. Koska se lähti niinku painumaan aika... Se vaan itsestään niinku lähti, joo. Joo. Sen olentaja. Se vaan itsestään lähti. Itsestään se vaan meni. Joo.